Joo, Hyttinen Mauno täällä vaan Lahdesta. Terve. Haloo. Mitäs Mauno? Halo. Mitäs kuuluu? Ootas hetkinen. Halo. Joo. Eikö kuulu mitään? Mitä? Kuuluuko sinne mitään? Kouluko? Kuuluu. Kuuluuko sinne? Joo, mä olisin kertonut tästä, kun me oltiin Tallinnan risteilyllä oltiin, niin Joo. mä ihmettelin, kun siellä ei ollut lääkäri, kun mulla oli selkä kipeä ja mä täytyy laittaa tuo kone kiinni. Kone kiinni on. Joo, laitapa. No Me oltiin niin. Tallinnan risteilyllä 19.9.2016 Joo. Tallinnan risteilyllä. Kyllä. Ryhmäkodin kanssa oltiin siellä. Joo. Halo. Haloo. Kuuluuko sinne? Joo, me oltiin risteilyllä Kaunisharjun palvelukodin kanssa. Joo. Silloin mulla rupesi selkä vihottelemaan, kun laivassa ei ollut mitään lääkäriä, niin kyllä mä jotenkin sen selvisin selkävihottelemaan. Varmaan laivassa ei ollut mitään lääkäriä, eikä saanut särkyä, mutta jotenkin saatiin se reitti tehtyä kumminkin reissu. Okei. Että kumminkin saatiin tehtyä se reissu. Okei. Ihmettelin, kun laiva ei ollut lääkäriä, mutta kyllä mä selvisin kumminkin sen retken tehtyä, että saatiin tehtyä. Sille mä ihmettelin, että tämä lääkäri ei ollut laivassa. Niin, oliko se joku tämmönen iso laivasti? Se oli iso laiva, MS Superstar oli. Joo, eikä Iso lääkäriä laiva, koko Tallinnan laivassa. ristelylaiva. Joo, eikä lääkäriä ollenkaan. Mitä? Eikä lääkäriä ollenkaan. Se oli Rapea Superstar Tallinna Helsinki. 19.9.2016. 9.30 lähettiin. Sitten tultiin takaisin illalla 19.9.29. Joo. 10.30. Okei. No mutta... Mitä? Joo, vähän huonosti vissiin kuuluu sinne. No niin kuuluu vähän huonosti. Kyllä kuulemaan nyt sun äänen kuulee. Joo. Eli... Mutta puhelimessa on jotain vikaa, että kuuluu aina. Aivan. Eli kerrataanpa. Hyvin selvittiin se reissu. No se on hyvä. Mikä sulle siis tuli siellä laivalla? No selkä meni jumiin sille. Noidannuoli. Okei. Saatiin selvittyä. Muille lukipäin. Kaverit talutti mut sitten kumminkin sinne perille asti. No hyvä, että kavereita löytyy. Huolta, että kiitos porukalle auttoi mua. Joo. Selvittiin hengissä kyllä. Ja kaikkea hyvää muillekin, että reissus. Että ihmettelin, että kun ei ollut lääkäriä, että auttoi mut sieltä selvisi loppuun asti, että hengittiin selvissä. Aika erikoista. Eikö se ole aika iso se laiva kuitenkin? Heippa vaan. Joo, hei.